lähtee. Alkaa rengas siellä täyttyvää kovaa vauhtia. Voi olla, että semmonen about minuutti kestää, tai voi mennä jopa 5 minuuttia, kun tuo räjähtää. Riippuu jos se vuotaa. Jee. Mut se kyllä ilmoittaa kun se lähtee. Paukko Jussi, paljon paine! Ei. 10 baaria jo! Aletaan oleen jo yli. 10 baaria jo! Ei saakeli, nyt ei uskalla katsoakaan tonne enää. Se Jussi puuhaa siellä. Makoilen. Mutta ainakin toi letku on hyvin kiinni tossa renkaassa. On se irto. 50 saa voi mennä, koska tuo kompura on kumminkin niin hidas. Ja sit mitä enemmän siellä on ilmaa, niin se hitaampi se on. Niin. Ai vittu toi kuorma-auton rengas on perseestä. Ihan vitsin hauska, miettikää. Paukku juossut sulta kauhassa, kun se on silleen, paljon? 45, on siellä vaan päätä alas. 40 joo. 40! Mä menen vähän tänne sisään. Et sä tulet ulos nyt sieltä vittu. Siis, nyt täytyy nauttia tästä hommasta. Se vitti kattoo aina. On se pyöreän näköinen kyllä sieltä. 4-5! Hyi vittu, en ikinä olisi uskonut, että kestää näin paljon. Mut toi on joku korkeamman nopeusluokan renkaat, ne kestää sen takia. Melkein 50. Melkein 50. Loppuu meidän kompurasta, mä saatan... Ei loppu. Kompura työntää 300. Miettikää Kattokaa, mikä tuho tuolla on käynyt! Missä miehen pää? Ja missä vanne meni läpi? Ihan hirveä räjähdys! Ada siap ya guys, nggak ada siap banget.